Kaikki ei varmasti. Jotkut pitää meitä niinku alhaisimpana pohjasakkana, mitä tässä maailmasta löytyy, mutta luojan kiitos ei kaikki. Ja luojan kiitos on nyt tajunnut, että täällä maailmassa on ihan turha miellyttää ihmisiä, jotka ei tykkää susta, koska täältä löytyy ihmisiä, jotka tykkää susta, arvostaa sua semmosena kuin olet. Kaikki ihmiset ei ole samanlaisia, koittakaa nyt jumalauta ymmärtää se. Siis ihan sama mitä täällä nykypäivän naiset tekee, miehet kohtelee silti esineenä. No siis tämä. Mutta on onneksi, ei kaikki miehet. Ei kaikki miehet. Täällä on myös hyviä miehiä täällä maailmassa onneksi. En tiedä koska seuraava IG-lyö. Mä kunnioitan itteeni. Mun mielestä on niin älytön juttu, että jos sä teet offit, et kunnioita ittees oikeastaan. Mä kunnioitan itteeni varmaan aika paljon enemmän kuin moni muu, koska mä elän elämää niin kuin miten mä haluan. Mä haluan, että mulla on hyvä olla. Niin mä teen semmosia asioita, mitkä saa mulle hyvän mielen. Ei seksi-ilta. En myy seksiä. En mä tarkoita, että ne kehuu mun kroppaa, sitäkin tekee. Jos ne kehuu mun kroppaa, ne voi silti arvostaa mua, mutta mä en tarkoita, että ihmiset arvostaa mua sen takia, että ne kehuu mun kroppaa. Mua kehutaan myös ihmisenä. Mua ei pidetä niinku koko ajan seksityöntekijänä. Sekin on ehkä ihmisille hankala ymmärtää, että vaikka mä teen seksityöntekijää, niin musta on paljon muutakin. Mä oon niinku elävä ihminen, mä oon nainen, mulla on niinku tavoitteet, mulla on haaveet, mulla on unelmat. Mä teen paljon muutakin mun elämässä kuin seksityötä. Ja nimenomaan seksityö mahdollistaa sen, että mulla on aikaa harrastaa mun hevosten kanssa. Mulla on aikaa käydä tankotanssimassa, mitä mä tykkään. Mulla on aikaa matkustella. Mulla on aikaa tehdä semmosia asioita, mitä mä rakastan, missä mä oon hyvä, mitä mä haluan tehdä. Rehellinen nainen. Ihania kommentteja. Elä oma elämää, jos et kiusaa tai loukkaa itseään. No siis tämä. Jos ei niinku kiusaa tai loukkaa itseään tai muita, niin mä en ymmärrä miksi muiden persettä se kutittaa, miten muut elää. Mikä sulla on hätänä? Onko sun niinku hankala kuvitella, että joku kunnioittaa mua, vaikka sä et kunnioita? Kaikki ei ole niinku yhtä ilkeitä ihmisiä kuin sinä. Ja toi on oikeesti niinku tosi ikävää. Mutta nuo ihmiset on niinku, heillä on itsensäkaan ongelma, he on itsestään niinku epävarmoja. Heillä on ehkä omassa elämässään kurja olla, niin silloin se purkaa sen muihin ihmisiin. Jos sua on nyt asure joku kusinpää satuttanut, se ei ole sama asia, että kaikki miehet paskaa ja ei arvosteta. No siis tämä. Mulla on jokainen yksilöitä. Mä teen OF:ää. Mennäisin sanoa jotain tyhmää, mutta jätän sanomatta. Joskus tekisi teettekö mieli niinku, laskeutua silleen niinku lapsen tasolle ja on silleen äitiskin on. Mut ei. Pidetään tämä nyt asia livenä. Vois ymmärtää myös sen, että miesten halut toivat rahaa OF-naisille ja OF-naiset ymmärtää sen. Siis tää. Hei Divin, en missään vaiheessa sanonut, ettenkö mä kunnioittais sua ihmisenä. No, sä et ainakaan kunnioita mun elämäntapaa ja mun valintoja. Nyt kuule puhun ihan vain siitä, miten ihmiset ajattelevat. Kaikki ihmiset ajattelee samalla tavalla. Usko tai älä. Me ollaan kaikki yksilöjä, meillä on kaikilla oma mieli, meillä on kaikilla omat ajatukset. Mä en usko, että tässä maailmassa on edes kahta ihmistä, jotka ajattelisi täysin samalla tavalla. OF löytyy IG:stä. Maaseudun naiset on parhaita, osaa monta asiaa. Joo, koska aloitetaan Katariinan podcast. Täytyy laittaa Nisolle viestiä, että tehdäänkö me collab. Mulle ainakin on ihan sama, vaikka naapuri tienaa 1 millin kuukaudessa ja minä 3 tonnia kuukaudessa, koska se on tehnyt sen eteen varmaan vaivaa. Totta, mutta Suomessa on ihan hirveätä, jos naapuri tienaa enemmän. Herra Jumala. Järkyttävää. Sulla on ihan päällikkötyöpaikka, kiitos. Onko sulla jotain niinku tilastoja tästä, mikä on yleinen ja poikkeuksellinen? Mä en usko hetkeäkään tommoset, että on yleinen ja poikkeuksellinen ajattelutapa, vaan erilaisia ajattelutapoja. Ja maailma ei ole mustavalkoinen. Ei ole ajattelutapaa 1, ajattelutapaa 2, ajattelutapoja monta. Mikä you looks matching? Mitä toi tarkoittaa? Something.
Kyllä aina vähän parempi täytyy olla kuin naapuri. Ennen naisia ahdisteltiin kadulla laittomasti, nykyään naiset dominoi rahat niiltä. Joo, Suomi on tosi ikävä maa niin kuin tässä suhteessa. Mutta ihmiset onneksi muuttuu. Pikkuhiljaa ne ahdasmieliset ihmiset ehkä jää pois, mutta se on pitkä prosessi. Mutta silleen olisi hienoa, että me suvaittaisiin toisemme paremmin. Nyt kannattaa Asure hetki hengittää ja miettiä, että miten sä olet itse sun omassa pienessä päässäsi päätellyt, miten maailma toimii. Tiedätkö mitä kaikki ihmiset ajattelee täällä? Koska mä veikkaan, että sä et tiedä. Niin voidaanko me nyt uskoa se, että jokainen ajattelee meistä eri tavalla. Ja jos sun mielestä maailma toimii jollain tavalla, niin se ei ole, se ei ole kaikkein juttu. Ja maailmaa pystyy myös muuttamaan. Ja siihen jokaisen pitäisi ehkä pyrkiä, että maailma muutettaisiin paremmaksi paikaksi. Eikä vaan olla se, että no maailma nyt vaan toimii näin. Maailma on paska, maailma on epäreilu. Toi on ehkä hirveän elämän asenne, mitä mun mielestä voi olla. Ja en tuomitse. Jollain voi olla se elämän asenne. Mutta mun mielestä se on ihan hirveetä, että ollaan silleen, no tää nyt on vaan kurja ja paska paikka, niin antaa mennä sit vaan. Koska asioita pystyy muuttuu. Älä ite oo uuvatti. Miss World. Joo, vois hakea missikisoihin. Musta tuntuu, että sä et ymmärrä suomea. Jos sä oot ite päättänyt, että ihmiset ajattelee näin, niin se ei ole faktaa. Maailmassa on erilaisia ihmisiä. Näytä odd. No siis mulla on tämmönen kylpytakki tässä. Ja nyt tarvii ehkä Asureekaan kohtaa hyökätä, koska me olemme hänen yläpuolella ja me emme kiusaa täällä tai tee olettamuksia ihmisestä, eikäs niin? Oon oma itsesi, toivon sulle kaikkea hyvää, kauniita unia. Öitä. Sä voit käydä tsekkaa, millainen mulla löytyy Offista. Toi on sama asia, jos sanoisin, että nyt että ihmisillä on 2 silmää. Ja sit sanoisit, että mulla on kans 1 silmäsiä. No ei se nyt oo kyllä yhtään sama asia. Kun et sä voi vaan sanoa, että maailmassa ihmiset toimii näin, koska et sä tiedä, miten jokainen ihminen toimii. En hyökännyt. Se ei ole ollenkaan sama asia. Ei ole yhtään sama asia. Ok, nyt löysin. Eli esittelet vartalasi. Tienaako tuolla hyvin? No tienaa. Mä en nyt ymmärrä oikeastaan, mihin tuo sun silmäjuttu nyt liittyy. Se on fakta, että ihmisillä on yleensä 2 silmää. Mutta se, että sun mielestä suurin osa ihmistä ajattelee näin, niin mihin tämä perustuu?